Tänä kesänä täällä Kouvolan raviradalla ravataan kuninkuusravit elokuun ensimmäisenä viikonloppuna. Viime vuonna Forssassa oli noin 46 000 kävijää ja tänä vuonna Kouvolaan odotamme vähintäänkin yhtä paljon. Kuninkuusravit ovatkin Euroopan suurin ravitapahtuma. Viikonlopun aikana juostaan noin 30 ravilähtöä ja oheisohjelmaa riittää ihan jokaiselle. On hevoshuutokauppaa, golfia sekä iltajuhla Tykkimäen huvipuistossa ja paljon muuta. Päätähtiä ovat kansallisrotumme edustajat Suomen hevoset. Tammat ja oriit juoksevat omissa lähdöissään. Lauantaina juostaan ensimmäinen osalähtö ja sunnuntaina toinen sekä kolmas. Parhaan kokonaisajan saavuttaneet valjakot kruunataan viikonlopun päätteeksi ravikuninkaallisiksi. Kuninkuusravien maskotin Kunkun kanssa toivotamme teidät kaikki tervetulleeksi Kouvolan kuninkuusraveihin.